No, ei se nyt hirveen vaarallinen, mutta... Mutta tota... Ainahan se on vaarallista. No on se kumma juttu, kun ei kukaan kiinnostunut. Kohta en ole kiinnostunut tuota muutakin vaarallisen toistuun. Niin. Onko se tässä? Vai jääkö se siellä telkkarin luona sun oma? Se täytyy mennä kynttilän kanssa katsomaan. Mennäänkö Tyyni kynttilän kanssa? No ei vain lasten ohjelma. Ystäväni, kato, nyt ei taida onnistua tämä lasten ohjelma juttu ollenkaan. Katos, koska telkkarikin on poissa. Ei se oikein. Iskä lisää. Mä veti puuttua sun mestariteokseen. Hei. Hei, me nää löytyy kuule noin muutaman 10 neliömetrin alueella. Ja ainoastaan yhdestä paikkaa. Se on vähän kuin kauppa.